Tämä on Road to OSM. Joo, moro moro. Tässä on tosiaan FPC Koyn, muistaakseni D-tytöt vuonna 96 nappas OSM-kullan silloin. Ja tässä voi sitten katsoa vuodelta näitä pystejä ja kertoi ihan mukavasti. Ja tossa sitä viime vuoden ei ole, että se on just laitetaan nimeä siihen painotetaan, niin se on vielä painottamassa, mutta siinä sen verran alkaa olemaan. Mut hei, tervetuloa Road to OSM pariin taas. Tänään meillä on tosi hyvä agenda. Käydään vähän läpi eka, että miten FPC Koyn ja Koyn Snakesin treenipeli päättyi. Käydään vähän Madridissa kurkkaamassa, miten Koyn ainut miesten maajoukkuepelaaja pärjäsi siellä Espanjan maajoukkueen leirityksessä. Ja lisäksi käydään vähän OSM:n lohkoja läpi. Eli tosi hyvä kattaus tänään, niin eiköhän mennä pöytään. No niin, tervetuloa taas tänne Road to OSM kisastudioon. Tänään meillä on täällä FPC Koysta Henri Lahtinen. Terve. Ja sitten Koyn Snakesista Elias Julkonen paikalla. Terve, mukava olla täällä. Kyllä, äsken saatiin juuri päätökseen FPC Koyn ja Koyn Snakesin välinen harjoitusottelu, joka päättyi kutkuttaviin lukemiin 10-4. Elias teki 3+0. Oliko syöttöjä? Ei ollut tällä kertaa. Ei ollut tällä kertaa. Hyvä, mutta lähdetään siitä ihan vaikka aloitetaan sen Snakesin puolella. Millaiset fiilikset teidän ottelusta? No, tää oli erittäin hyvä näyttää nyt Osmi ajatellen, koska kuitenkin ekaa kertaa tällä poppolla päästiin harjoittelemaan yhteispeliä. Nostaisin esille, että miten toisen erä puoleen väliin johdossa 3-2. Ja tästä ehkä ratkaiseva oli, että kunto vähän petti, mutta Osmiin kuitenkin tulossa aika paljon enemmän vahvistuksia. Ja muutama pelaaja, ehkä ratkaiseva pelaaja puuttuu ja näyttää erittäin hyvältä. Nyt muiden kyllä kannattaa olla aika tarkkana meidän kanssa. No niin, vaikuttaa siltä, että Snakes lähtee aika vaarallisella nipulla sinne. Ja ei varmaan haastaja, vaan lähtee ihan lohkovoitosta kamppailemaan. Kyllä, ehdottomasti lohkovoitto ja ainakin nyt jatkopelejä tavoitteena mennä. Ja ehkä et muut ei välttämättä niin paljon odota niin sanotut kakkosjoukkueelta, niin se on hyvä sauma päästä yllättämään. Aivan. No niin, se on hyvä. Mites sitten Koyn puolelta? Voitto tuli. Mitäs kommentit pelistä? Joo, voitto tuli. Peli ykkösagenda varmaan oli se, että hikoiltiin eilinen hukkaputki viimeistään pois kropasta. Ja oli siellä ihan hyviä juttuja.
ihan hyviä juttuja pelissäkin sit lopulta. Et, niin kuin Elias sanoi, niin toisen erän puolivälissä oltiin vielä 1 takana, mutta sitten taidettiin lyödä joku 6-7 kaappia putkeen siinä. Niin päästiin ihan hyvin kääntää peliä ja jylläämään sillä jalalla, niin siitä on hyvä lähteä jatkamaan sit viikon päästä. Noniin, näillä on hyvä mennä. Näyttää siltä, että KOIn molemmat joukkueet on todella potentiaalisen mitaliehdokkaita kisoissa. Mut lähdetään sit katselemaan vähän lohkoja ja voitaisiin aloittaa tosta lohko B:stä eli FPC KOIn lohkosta. Siellä on siis KOIn vieraana Vierumäki, Kyamk ja Metsäveitikat. Vois lähteä sit Henkka saisit jatkaa, millaiset kutinat näistä joukkueista? Joo, se on luultavasti 2 tuttua joukkuetta, eli Vierumäkeen vastaan pelattiin muistaakseni viime vuonna puolivälierissä OSMissa. Peli taisi päättyä 3-1 silloin, oli ihan hyvä sunnuntai-aamun jo 8.30 vääntö silloin. Varmaan tiukkaa tulee tänäkin vuonna, että ne on kuitenkin urheilijoita koko porukka yleensä, niin varmasti fyysisyyttä löytyy. Metsäveitikat sit tosiaan sieltä tuli Unisport-sarjassa aika rumasti nenille joskus tuossa joulualla. Ja sieltä lähdetään revanssia hakemaan nyt sitten tällä kertaa, että toivottavasti voitto irtoaa. Ja Kyamkista ei itse asiassa ole ihan hirveästi käynyt, ennenkin taisi viime vuonna olla messissä aika pienellä rosterilla muistaakseni, mutta sielläkin oli kuitenkin liigaväriä Lovisasta silloin mukana, et varmaan taitoa löytyy tänäkin vuonna. Mitä veikkaat, mikä on näistä 3 kaikista vaarallisia joukkoja? Kyllä mä varmaan kallistun tuohon niinku Vierumäen puoleen silti. Mä luulen, että sieltä tulee kovin vastus. Selvä homma. No niin, sitten siirrytään lohko C:hen, Snakesin lohkoon. Siellä siis Liikunnan Riemu, RDC ja LZH. 2 Jyväskylän jengiä, 1 Joensuusta. Mitäs? Mä lähtin kyllä sen pohjalta, että miten järjestäjätkin on tätä lohkoa kuvailu, eli kuoleman lohko. Ja tulee tosi tasaiset pelit. Ehkä muut joukkueet saattaa taas korostaa, että meitä ehkä vähän katsotaan tälle kakkosjoukkueena. Ja nämä jyväskyläläiset kotikenttä, kotikisat vois melkein sanoa. Etenkin Liikunnan Riemu aina kova joukkue. Ja ehkä siinä voisi olla ennakkosuosikki. Ja muuten niin täällä on kaikki niin kovaa kokoonpanolla. Ja no kuolema lohko, mitä mä sanon, tulee tiukat pelit ja ehdottomasti tavoitteen päästä jatkoon. Noniin, hyvä. Ja tärkeintähän on se, että KOIn molemmat jengit ei saa korta vielä puolivälierissä, että taktikoida jos on tarpeen. Kyllä. Kyllä, juuri näistä. Finaalissa sitten. Kyllä, finaalissa. Sitten loppuun, hei, mitä veikkaatte turnauksen mitalikolmikko? Aloitetaan vaikka Henkasta. No omiin pitää luottaa, niin FBC KY, KY Snakes ja Liikunnan Riemu 3. Selvä. Mä lähtisin, että KY voittaa ja lisäksi vielä 1 mitalli KYlle ja en oo varma onko pronssi vai hopeinen, mutta kyllä mitalleilla pitää olla. Mikä on 3. jengi, joka siellä kärkikarkeloissa? No melkein lähti PSAlle, eikä Liikunnan Riemu vielä. Selvä homma. Ei mitään. Tää oli Road to OSM kisastudio tällä kertaa. Ja seuraavaksi käydään vähän kurkkaan, miten Daniel Hänninen, Espanja MJ pärjäilee Madridin auringon alla. Eli mennään sinne kurkkaamaan. No niin, eka päivä takana MJ-leiriltä pitää sanoa, että oli kyllä aika raskas. Vedettiin aamulla parin tunnin fysiikkakokeet ja sitten tänään pelattiin yhteensä 8 tuntia sählyä. Otti vähän jalkoihin, mutta varsinkin kun kavereiden taktiikka oli se, että vedetään siitä 8 tunnista se 4 tuntia huntin karvilla ja saatana juostaa kun päättömät sijat ympäri kenttää, mutta oma peli koostuu aika pitkälti rystyspinnareista ja coast-to-coasteista, että mut otettiin pakiksi ja ei siinä.
No niin, nyt on tuliaisena 2 uutta reenipaitaakin kassissa, millä voi aina mennä kynäilee. Tänään katsottiin se 10 tuntia salibändiä alle ja olo on kyllä sen mukaan, että mies on aivan hajalla ja naamakin vähän punottaa tosta auringosta. Katsotaan, onko paikka kisakoneessa näillä sitten selvä. Seuraavana sitten luonnollisesti OSM Jyväskylästä. Palataan asiaan muutaman viikon päästä siellä. Tämä oli Road to OSM tällä kertaa. Ensi kerralla molemmat joukkueet julkistaa kokoonpanosta, joten hereillä. Ja ensi kertaa. Moro!